Taulu. Niin. Okei, onko päällä? Noniin. Moi Tiina. Moi Anna. Tervetuloa. Hei, ihana kun sä pääsit tänne meidän Open Houseen tämmöiseksi vierailevaksi taiteilijaksi. Kiitos. Ja toit näitä sun ihania tauluja meille jopa 3 kappaletta tänne ihailtavaksi. Niitä on tuolla meidän kotona aika paljon. Ja sä oot täällä Espanjassa ollut nyt muutaman kuukauden. Kyllä, me tultiin 3 kuukautta sitten tänne. Käytiin ensin Italiassa, asuttiin siellä vähän aikaa ja mulla oli siellä näyttely Komojärvellä, ihanassa Menaciossa. Mahtavaa. Ja sitten tultiin lämmön perässä tänne. Noniin. Ootko viihtynyt? Kyllä mä oon viihtynyt. Ihanaa on ollut. Tosi ihanaa. Joo. Hei, kerro vähän tästä taulusta, mikä meillä on tässä takana. Ootko sä maalannut tän täällä Espanjassa? Kyllä olen. Mä koin semmoisen ihanan kvanttihypnoosin. Ja sitten sen jälkeen mulla tuli vaan semmonen kuva mun mieleen, että mä näin vaan ympyrän, missä oli tulta. Joo. Ja sitten mä lähdin sitä hahmottelemaan tähän taululle. Ja nyt se on siinä. Tällainen sitten tuli, joo. No niin. Ja tässä on ideana siis se, että kun nythän on tulossa tulihevosen vuosi, mikä on kiinalaisessa astrologiassa on tulihevosen vuosi ja se tulee aina, onko se nyt 60 vuoden välein. Okay. Niin mulla oli koko ajan se myöskin siinä mielessä, koska se tulihevonen vie sua eteenpäin niin sun unelmissa ja se tekee tosi nopeitakin etenemisiä, niin siinä on sekin vielä. Niin ja nyt sulla on ollut tää tämmönen Espanjan unelma, just tää harppaus tässä näin tänä vuonna, niin, tai viime vuoden puolella, mutta kuitenkin. Kyllä. Ja sitten kun päästettiin kuitenkin viime vuonna kaikesta irti, me päästettiin meidän vanhasta ihanasta kodista, mikä meillä oli 12 vuotta Suomessa, ja sitten me tultiin tänne, meillä ei ollut mitään muuta kuin pakettiautossa, vaan meidän tavarat. Sun taulut. Joo, ja siellä autossa oli myös mun miehen moottoripyörä, joten meillä ei paljon ollut sitä tavaraa mukana. Ja mulla on aina ollut haave, että mä haluan olla taiteilija. Joo. Ja musta tuntuu, että nyt kun mä pääsin tänne Espanjaan, niin se mun vanha minä 17 vuotta tatuointitaiteilijana ollut, niin se jäi sinne Suomeen. Ja nyt mä saan vapaammin olla se, mitä mä oikeasti haluan. Ja sitten mulle tuli tällainen taide. Mähän on siis tehnyt monta taulua ja kaikki on ollut enemmän semmoista tosi yksityiskohtaista ja enemmän niin kuin ihmishahmoja. Niin. Ja nyt mä sitten kokeilin tämmöistä abstraktimpaa. Ihan mahtavaa. Mutta pakko, mun piti tehdä tää, koska tämän piti olla täällä. No niin, mutta se on tosi upea ja me ollaan tosi onnellisia, koska se sopii ihan täydellisesti myös tähän asuntoon, missä meillä on tänään tämä Open House, niin tää on ihan mahtava. Vaihdetaan tähän nyt ne 2 muuta teosta, mitä sä toit meille tänne. Ja katsojat näkee vilauksen niistä 2 muustakin. Jes, vaihdetaan. Noniin. Okei. Meillä on nyt seuraava vaihto. Meillä vaihtuu värit nyt hyvin erilaisiksi tässä.